kamera hyvin, näet sieltä tonne. Joo. Mikähän tää? Meillä on irronnut tää visiiri tää kiinni. No, katsotaan nyt vielä se. Eiks tonne jälkeen? Kuuluu pimpeli pomppi. Muukin vinssi jälleen. Oh. Pakko vaihtaa H ja tässä kerkeen perään. Nappaaks me naru kiinni vai? No ne. Eikö se nouse siitä ajamaan? Kyllä lykäs nopeasti nimittäin vinssinarun mukaan. No vetää ylös. Mitä nämä on, mutta jotta nämä on. No makkarat. Niin. Mut ei niinku polariksi, se ei oo tuota lunta tuolla väleissä ja koloissa. Mut kato perkele, se tuo syyläri tekee se. Se sulattaa sitä koko ajan. Niin. En minä oikein usko siihen. No varmasti. Voihan se olla. Hönkiä se lämmitä sinne. Sillähän katsot, kun tuo syylärisiirtosarja kun tuloo kännämme. Niin siinä tulee se putki, että se jäähyttää. Ai tulee? Joo, minulla tulee, kato tuolta ylhäältä tulee se, kun mulla on se torvi mennyt näin, niin tuolla ylhäällä. Niin sieltä se puhaltaa pakoputkelle, että se viilentää sitä pakoputkea. Outlanderi on minulla suli. Nyt minulla on paikalla. Samaan aikaan piipitti, niin eihän tajuu noin kumpi toi. Anna mennä vaan. Lämpöinen.
jyrkkä paikka. Ei pääse. Kyllä. Tää on tilannetta, kunhan me ei saa nää vermeet. Ei kun Jarkki huuteli tuolta. Mun näköjään on sotava uudet housut, tuo lumisuoja on reveet. Hyvin jaksaa UTV-vinssi vetää. Ihan täysi metri hange sisältä. Nyt petti naru saatana. Lähettiin kuitenkin jumista pois. Tuli muutaman metrin lyhyempi vinssinaru näköjään. Jotain muut jää tän jälkeen ruskeeta. Tähän menee kuraa vei. Tulee, tulee. Ja. Miten tää haisee noin pahalle tää sun kone? Pelkää sillä tien. Tää menee tonne oikealle. Ruskea viiva jäi siinä. Nyt vaan sama homma toista. Rulla on välissä.